Ja tässä testissä testataan, kuinka vesi kuljettaa lämpöä. Ja testiin tarvitset 2 kirkasta lasipulloa. Toiseen pulloon on laitettu kuumaa vettä. Ja toisessa pullossa on kylmää vettä. Ja kuumaan vesipulloon laitetaan 2 tippaa elintarvikeväriä. Ja sekoitetaan. Sitten otetaan kylmä vesipullo ja pistetään se ylösalaisin kuuma vesipullon päälle ja suuaukkojen väliin laitetaan pala pahvia. Ja sitten pahvi otetaan varovasti pois. Ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Eli kuten näemme, kuuma värjätty vesi alkaa nousta ylöspäin kylmään veteen. Tämä johtuu siitä, että kuuma vesi on kylmää vettä kevyempää ja nousee siksi ylöspäin. Painava kylmä vesi painuu pohjalle.